No niin, hyvä lehdistöjutusta ja aloittaa lehdistötilaisuus. Saipa Kalpa voittomaalien jälkeen Saipalle 1-0. Jari Laukkanen, tiukkaa tasaista vääntöä ja kuitenkin piste matkaa Kuopioon. Käytkö läpi ottelua omilta näkemyksiltä? Kyllä joo, että tasainen vauhdikas jääkiekkopeli ja molemmilla varmaan oli jälleen kerran, niin kuin meillä mun mielestä tämän kauden kaikissa peleissä Saipaa vastaan ollut, että siinä on ollut ne omat hetkensä molemmilla joukkueilla ja mun mielestä meidän oman joukkueen parasta antia oli ehkä toi kolmas erä ja sitten jatkoajalla luotiin kaksi hyvin laadukasta maalintekopaikkaa, että siinä mielessä varmasti tuonne suorittavalle taholle eli noille pelaajille niin on tietysti pettymys puserossa sitten, kun vahvan pelin lopetuksen pohjalta sitten Saipa teki voittomaalikisassa riittävästi niitä maaleja, että kuitenkin fakta on, että tehotonta hyökkäämistä 65 minuuttia, nolla tehtyä maalia, mutta taas sitten se toinen positiivinen puoli, että erittäin jämäkkää puolustamista ja niissä hetkissäkin, kun varsinkin toisessa erässä Saipa oli niskan päällä ehkä osin meidän jäähyjenkin johdosta, mutta puolustuspelaaminen, se, siihen mukaan lukien AV-peli, niin ehdottomasti hyvin positiivista antia. Pekka, Jari kiitteli ja kehui tuossa omaa alivoimapeliä. Miten itse näet tämän ottelun tapahtumat ja tietysti ne ylivoimat, jotka ehkä kokoonpanon muutostenkin johdosta oli tänään varsin saamatot? Joo, ei se helppo ilta missään nimessä ollut. Noihin kahteen pisteeseen pitää olla ihan erittäin tyytyväinen, että se, niin kuin Jari tuossa sanoi, niin oli tolppaus on muuta Kalpalla siinä, että kyllä me niin kuin sillä tavalla päästiin säikähyksellä siitä, että joo, ei se meidän hyökkäyspelaaminen ollut tänäänkään, kyllä ollut eilenkään Lahdessa oikein sellaista niin kuin normaalia, niin ei se kyllä tänäänkään ollut. Vähän semmoista yksittäistä poukkoilua sinne tänne, että me ei saatu semmoista yhtenäistä viisikkopelaamista kyllä yhtään käyntiin, että Kalpa puolusti kyllä tosi hyvin, totta kai siellä ei siellä ollut hirveästi tilaa eikä paikkoja, että mutta sitten muutenkin ne tavallaan meidän avauspelaaminen lähetti, siinä oli paljon sellaista huolimattomuutta ja sellaista niin kuin epäyhtenäisyyttä, että millä tavalla ehkä vähän kuviteltiin, että oikomalla jostain saadaan vähän helpomman kautta paikkoja ja sun muuta, että mutta vaikea peli ja kaksi pistettä on kyllä, niistä pitää olla iloinen. Että ennen ottelua jo tiedettiin se, että Kalpahan puolustaa hyvin. Kalpalla on päästettyjä maaleja saman verran kuin Saipalla käytännössä, voidaan sanoa näin, että kysymys ei ollut siitä, että ajateltiin, että tämä nyt on niin kuin helppo homma. No ei, totta kai kyllä me tiedettiin, että Kalpa on mitään. Me nämä pelit aikaisemmatkin ollut vähän maalisia pelejä, tiukkoja maalin pelejä, että siellä missä nimessä helppoa tuu olemaan niin kuin ei ollutkaan. Että, mutta niin. Molemmista joukkueista lähti kaksi pelaajaa kesken ottelun pois, Pavlikovski ja Saarinen Kalpalta ja sitten Kiljaatti ja Suutari Saipalta. Nekään ei tietysti varmasti ainakaan niin kuin helpota tuolla tilannetta. No joo, ei. Peksin kanssa jo tuossa ennen peliä puhuttiin, että molemmilla varsinkin hyökkääjistön osalta tosi kaposet rosterit tällä hetkellä ja niin kuin totesi jossain ennakkohaastattelussa ennen peliä, että mulla on tällä hetkellä 12 hyökkääjää. Yksi tosi nuori pelaaja Heikki Liedes oli nyt tänään kokeilemassa aampeliä koko viikon ollut sivussa harjoittelusta, en tiedä onko pystynyt pelaamaan, mutta jos hän ei ole pelikunnossa tiistaina, niin tällä hetkellä on 10 hyökkääjää ja kyllä meillä sen verran paljon noita nuoria poikia on, että ei ihan 2000-luvulla syntyneitä poikia tuohon liigapeliin pysty enää ottaa, että kyllä ne niinku A:n osalta niinku ne miehet on kyllä kaikki käytetty, mitä sieltä pystytään ottaa, että haasteellinen tilanne, katsotaan rauhassa molempien tilanne, mutta eihän toi kovin hyvältä näytä, kun mies kannetaan esimerkiksi Pavlikovski baareilla pois tuolta jäältä, niin eihän se hyvä asia ole. Taitaa olla Saipalla sama tilanne. No joo, ihan sama tilanne. Kaksi hyökkääjää putosi ja ennen peliä meilläkin oli neljä ketjullista hyökkääjää terveitä ja toivon se on, niin nostettiin eilen A:sta pelat ensimmäisen liigapeliä tänään ensimmäisen kotiliigapeliä, että se on tietysti positiivista, että saatiin Onnille näitä kokemuksia ja siellä Vauhkonen
Rissanen, Mankinen, Hämäläisen, Roopen, yksit tuli vielä kaksi muuta, että toivottavasti saataisiin jotakin niistä. Ensi viikolla lähdetään Länsirannikolle kaksi peliä siinä ja lauantaina Tappara täällä, että niin saataisiin ensi viikolla niistä toippilaista nyt sitten mukaan, mutta niin se selviää alkuviikosta. Kysymyksiä ja kommentteja? Olen tosi loukkaantunut näitä erikoisen näköjä, vähän dramaattisempi näköjä. Olen joku kertaa, että mitä sinulla saattaa niistä heistä yleensä saattaisi tilanteessa? Kolme vai viisi kautta? Mä en pysty sanoa, en tiedä yhtään. Että ambulanssilla on lähtenyt täältä pois, niin en pysty sanoa yhtään, että mitä ja mihin on käynyt. Tirkkoselle vielä sellainen kysymys, että Piitulainen veivasi tuossa näyttävän maali, mutta kertoi tuossa pelin jälkeen, että ensimmäistä kertaa päästetään sulkemisella tuosta rankkaria mitään näin. Missä tällaista miestä on oikein pantettu sitten? No meillä oli kauhean neljäs rankkari tänä vuonna ja tuossa Davis ja Mankinen hoillut niitä, että ne alkukaupat, mutta nyt sitten ja oli Sannilta hyvä oivallus tuossa, mietittiin, että kuka laitetaan ja sanoit, heitä se Piitulainen sinne ja Piitulainen kysyi, ai miekö? Mutta niin, se meni sinne jotenkin maaliin, että niin. Hyvä nähdä, että meillä löytyy sieltä sitten tommosia kylmäpäisiä hetkiä. Hyvä, vielä kommentteja. Tuossa ei kommentteja, niin kiitoksia ja hyvää aloittajilla jatkoa ja hyvää kotimatkaa puolella.